Elämässä saattaa olla sellaisia nollahetkiä, jolloin yhtäkkiä kaikki muuttuu. Oli aprillipäivän aamu, 5 vuotta sitten. Heräilin sängystä. 6:30 aikaan ajattelin, että lähden keittelemään aamukahvit. Nousin ylös ja jouduin yhtäkkiä kaatumaan takaisin sängylle, koska huomasin, että vasen jalka ei ottanut painoa päälleen. Mulla oli kipua olkapäissä, joka sitten kipu hellitti, mutta sitten sängyllä huomattiin, että alkaa mennä myös kädestä liikuntakyky. Soitettiin ambulanssi. Ja ennen kuin ambulanssi oli tullut paikalle, niin oli neliraaja halvaantunut. Eli kaikki jäsenet oli tunnottomia ja liikuntakyvyttömiä. Ambulanssimiehet eikä myöskään päivystyksessä sairaalassa osattu sanoa mitään, mistä johtuu. Neurologi kävi sanomassa, että oireet me kyllä tunnetaan, mutta syystä ei ole minkäänlaista harmainta käsitystä. Otettiin kaikki kuvat ja vasta kun Turun sairaalasta annettiin ohjeet kuvata magneettikuvaus alempaa, todettiin, että mulla on tuolla kaularangassa hyvin harvinainen selkäydininfarkti, eli alle millin paksuinen suoni oli tukkeentunut, joka oli sitten saanut aikaan selkäydininfarktin ja tällaisen halvaantumisen. Ensimmäiset tunteet oli pikkusen huvittavia, että kaikkea sitä elämässä sattuu. Ja täältä lähtiessäkin niin nyökyttelin vaimolle, että mä tuun sitten takaisin illalla. En tullut takaisin illalla. Enkä vielä seuraavana päivänäkään, jolloin oli sitten jo lapsillekin pakko kertoa, että nyt on isä vuodet potilaana ja halvaantuneena. Muistan koko elämäni sen, kun vaimo tuli mua katsomaan ensimmäistä kertaa sairaalaan tapahtumapäivänä. Hän kertoi, että hänen piti parkkipaikalla kerätä voimia pitkän aikaa, että millä tavalla hän kestää tulla sinne mua katsomaan, niin meidän koko elämä on kantanut hänen sanat, mitkä hän ensimmäiseksi lausui huoneeseen tultuaan kyynelten takaa kyllä, että Reijo, tämä mikä meille on tapahtunut, tämä on meille katastrofi, mutta sitten tuli tämä tärkein, mutta nyt ei surra sitä, mitä on menetetty, vaan nyt ollaan kiitollisia siitä, mitä on jäljellä. Siitä on tullut meidän elämään tällainen voimakas ajatus, joka on kantanut meitä pitkälle eteenpäin. Sieltä alkoi heti kaikenlainen jumppa ja terapia, mitä olen saanut erittäin kiitollinen kaikesta siitä, mitä olen saanut näinä vuosina kokea kaikki avun, apuvälineet ja erilaiset terapiamuodot. Toimintakyky on sillä tavalla parantunut käsissä, että pystyn käsivarsia liikuttelemaan, mutta sormet ja kädet on edelleen toimintakyvyttömät ja jalat ei ota päälle ollenkaan. Tietysti ensimmäinen kysymys, varmaan kaikille meille saattaa olla se vanha kysymys, miksi? Eli miksi Jumala sallii? Mä olin jäänyt eläkkeelle Harjavallan seurakunnan seurakuntapastori virasta. 4 kuukautta aikaisemmin oltiin vietetty Espanjassa talvi ja suunniteltiin seuraavana syksynä oman asunnon ostamista Espanjasta ja muuttamista pysyvästi sinne. Ajattelin, että mä auttelen siellä seurakuntaa niin kuin olin aiemminkin tehnyt ja vietetään sellaisia kivoja eläkepäiviä. Eläkesuunnitelmat muuttu ja kaikki ne asiat meni uusiksi. Mitä tämä on sitten opettanut? Se, että en mä enää edes rohkene kysyä Jumalalta miksi,
koska musta tuntuu pikkusen julkeelta se, että minä laitan kaikki valtiasta tilille hänen teoistaan ja siitä, minkä takia hän tekee niin kuin tekee. Raamattu sanoi, että minun niin korkealla kuin taivas on maasta, niin korkealla minun ajatukset on teidän ajatuksianne. Se, mitä mä oon nyt saanut opetella, on se, että vaikka en saa vastausta siihen miksi, niin mä oon opetellut sitä, että kaikesta tästä huolimatta, kaiken tämän takana on rakastava hyvä Jumala, joka on auttanut ja ohjannut kaikessa tässä. Eli mitään ei ole tapahtunut mulle sattumalta, vaan mä näen, että kaikessa tässä on ollut Jumalan käsi jo vuosia valmistamassa mua tätä varten. Ja itse asiassa mä olen kiitollinen siitä tehtävästä, minkä mä oon Jumalalta saanut. Mulla nimittäin oli sellainen rukous, kun mä olin jäämässä eläkkeelle, että Jumala, sä olet ollut mulle niin hyvä näiden koko mun elämäni aikana. Olisiko mitään sellaista, mitä mä voisin tehdä vastarakkautena sinulle, nyt kun mä jään eläkkeelle ja mulle tulee olemaan enemmän aikaa. Tuli mieleen sellainen vanha hengellinen laulu, mitä lapsuuskodissa laulettiin. Ottaus Herra mun käteeni heikot, suon niiden palvella sua. Panin siihen pikkusen lisää ja mä rukoilin Jumalalle näin, että Jumala, mä annan sulle mun käteeni ja jalkani sun palvelukseen ja sun valtakunnan työhön, jos sä annat mulle jonkun uuden tehtävän. Nyt mä olen opetellut sitä, että Jumala otti multa kädet ja jalat, mutta mä olen saanut myös uuden tehtävän ja Jumala on opettanut mulle isoja tärkeitä asioita. Ensinnäkin se, että vaikka kädet ja jalat viedään, niin Raamatussa on suurimmoinen lupaus siitä, että on kolme asiaa, mitkä on iankaikkisia ja pysyviä meidän elämässä. Ne on usko, toivo ja rakkaus. Ja vaikka mulle on käynyt näin, niin jos multa tänä päivänä kysytäs, että Reijo, haluatko sun kädet ja jalat takaisin, mutta luovu uskosta, toivosta ja rakkaudesta, niin en totisesti vaihtaisi. Mä olen löytänyt paljon tärkeämpiä asioita elämässä kuin mikä sinänsä on tärkeä asia, liikuntakyky, joka on ollut mulle aina hirveän tärkeä asia. Toinen juttu se, että mä olen löytänyt ihan uuden työkentän saada vammaisille ihmisille kertoa heidän tasoltaan ihan eri syvyydellä, mitä mä olen aikaisemmin voinut tehdä. Mitä on kohdata vammaisena muut ihmiset ja kuitenkin kaiken yllä on Jumalan suunnaton rakkaus. Eli vaikka meillä elämässä tulee vaikeita, tulee koettelemuksia, jopa sellaisia, että tuntuu, että me ei niistä selvitä yli, niin Jumala on kaiken, Jumala on kaikkien näiden takana. Ja me uskotaan se, että jos me ollaan oma elämämme jätetty hänen käsinsä, elämän vaikeatkin asiat on paljon helpompi kohdata hänen kanssaan kuin ilman häntä. Mä en tahdo luopua näistä mun vammoistani, mun vammaisuudestani. Mä tahdon elää, täyttää elämää tänä päivänä kiitollisena Jumalalle, kiitollisena lähimmäisille ja tietää sen, että paras on vasta edessä. Se, mitä tämä koettelemus on minulle opettanut, on se, että missä meidän elämän fokus on. Sen tulisi olla toisaalta tässä päivässä. Ei murehtia sitä, mikä on mennyt, ja vielä vähän pelätä sitä, mikä voi olla tulossa. Me voidaan elää tätä päivää iloisesti ja kiitollisesti Jumalaan luottaen. Toinen asia on se, että me voidaan katsella pidemmälle. Eli usko Jeesukseen antaa meille näköalan myös jopa ajarajan tolle puolelle ja me voidaan omissa päivittäisissä ongelmissamme katsella paljon pidemmälle ja tietää, että voittoa kohti ollaan menossa.